Sä et voi menestyä huippu-urheilussa ilman kompensaatioita. Ja se tarkoittaa sitä, että urheilija ei ole yleensä hyvä esimerkki terveestä kehosta. Se urheilija voi olla terve, mutta meidän ei kannattaisi katsella sinne urheilijoiden suuntaan ja yrittää löytää sieltä ratkaisuja sinne pitkäikäisyyteen tai kivuttomaan kroppaan. No kato, mulla on tämmöinen idea. On kahdenlaisia ihmisiä. On haasteisia, vaikkapa mun ajatus, että mä pystyisin tekemään 10 TGU-toistoa 24 kilolla putkeen 60-vuotiaana. Se on haaste. Jotkut tykkää haasteista. Katsoa, että mihin keho vielä pystyy. Mutta sitten on se minua paljon enemmän kiinnostava ryhmä, siis rajoitteiset, jolta se liike on kadonnut niin paljon kehosta, että ei saa kunnolla esimerkiksi takkia päälle. Tai, tiedätkö, on ihmisiä, jotka niillä on vaikeuksia saada siis kengänauhat kiinni. Eikö niin lääke ole vähän niin kuin sama? Ainakin lopputulos on molemmilla sama. Eli se rajoitteinen, joka on ehkä tullut rajoitteiseksi sen takia, että ei ole liikuttu riittävästi, niin ne, jotka ikään kuin haastaa itseänsä yksipuolisesti, niin kuin minä tein esimerkkinä, niin ajautuu loppujen lopuksi samaan tilanteeseen. Eri reittejä pitkin, mutta ollaan samassa tilanteessa, että kroppa ei enää toimi. Sieltä puuttuu sitä yleensä liikettä. Rajoitteisella se voi olla, että se puuttuu jo joka suuntaan. Ja sitten haasteellisella voi olla, että se rajoite on johonkin tiettyihin liikesuuntiin tai jossain tietyssä tilanteessa. Mutta kuitenkin lopputulos on se, että kehossa on kipuja ja rajoitteita. Ja sitten ei halua tehdä. Niin, se liikkuminen ja pahimmassa tapauksessa kokonaan pois, koska se ei tunnu hyvälle. Mutta se, että miten sitä palautetaan, niin mun mielestä se lääke on molemmille sama. Meidän pitää resetoida sitä kroppaa. Eli resetointi tarkoittaa palautusta tehdasasetuksiin. Kyllä. Siihen, mihin se on niinku suunniteltu. Kyllä. Mimmoinen sen kuuluisi tavallaan niin kuin oli, mimmoinen se ehkä oli joskus, mutta sulla on tähän työkalu ja se on tämä liikekeppi. Niin nyt jos esimerkiksi ajatus olisi, että olen mä sitten rajoitteinen tai haasteinen. Että jos me ruvettaisiin palauttaa liikettä ja tasapainoa ja voimantuottoa ja ketteryyttä ja kestävyyttä tähän kehoon, muutenkin kuin tekemällä progressiivista painonvastusharjoittelua. Niin mitä me tällä pystyttäisiin tekemään sellaista, että vaikka turkkilainen tai joku muu tämmöinen alkaisi sujua? Voidaan katsoa, mä lähtisin silläkin liikkeelle siitä, että me tehdään yleisesti juttuja. Annan sulle sun työkalu. Joo. Jolloinka ne ei ole spesifejä. Jos nyt ajatellaan, että sun laji on turkkilainen ylösnousu. Niin. Että se on me asetettu tavoitteiksi. Ja tavoitteet on mun mielestä tärkeitä, mitä pitäisi olla, mutta ne ei saa määritellä sitä niin suuresti, että sitten kompensaatioiden avulla pyritään saavuttamaan se. Mutta sulla on tarpeita. Sun keholla on fyysiset tarpeet. Ja nyt me lähdetään vähän niin kuin palauttamaan niitä niin kuin tarpeita sinne kroppaan, jotka on kaikilla vähän niin kuin samat. Jokainen harjoitus mun mielestä pitäisi sisältää jonkin verran tasapainon ärsyttämistä. Jopa sillä tasolla, että sä et pysy pystyssä. Eli jos mun on helppo tehdä joku harjoite, niin sehän on mulle niin kuin hampaiden harjausta. Mutta siinä vaiheessa, kun mä oon koko ajan siellä, että meinaa vähän horjua, niin silloin se on justiin sitä, mitä pitäisi tapahtua. Ei liian vaikeita asioita tietenkään, mutta kuitenkin haastaa itteensä. No mitä täällä sitten tehdään? Mikä tämän niin kuin suuri hyöty maailmankaikkeudessa on? Miksi tämä on? Miksi ei harjavarsi käy? No perusfunktio, niin kuin näkee, niin nämä pallot pyörii. Ja kun se on tuollainen kuminen, niin se pysyy siinä maassa. Ja se tärkein pointti tässä on nimenomaan, että se pallo pyörii. Jos mä tunkisin tämän kumipallon vaan tähän metalliputkeen ja se ei pyörisi, niin ei se eroaisi kepistä hirveästi. Niin. Ehkä se vaan, että ote olisi vähän helpompi varata painoa. Joo. Niin mutta nyt kun se pyörii, niin me pystytään alkaan tuottaa liikettä joko jotain hyvin pientä tai sitten hyvin akrobaattista ja suurta ja niin kuin somessa paljon tykkäyksiä saa. Mutta nyt me keskitytään siihen vähemmän mielenkiintoiseen juttuun, missä stikki on, sehän on kolmas tukipiste tai ulkoinen tukipiste, jos molemmat jalat maassa, niin silloin se on kolmas tukipiste. Lähdetään tasapainon kehittämisestä. Jalat yhteen, stikin etäisyys niin, että se on jossain tuossa solisluiden paikkeilla suurin piirtein. Joo. Okay. Ja
polvet vähän koukussa, lähdetään hakemaan sinne sitä jotain ympyräliikettä. Ja kun jalat on yhdessä, niin mä oon tavallaan tehnyt nyt sulle, mä oon pienentänyt sun tilaa. Mm. Ja osalle tää voi olla jo todella haastava. Kädet on luotu kurottamaan. Niin, totta kai. Ja nyt me kurotetaan, vaikka se on stikissä kiinni ja se muuttaa vähän tilannetta. Niin kädet kurottaa, sä todennäköisesti tunne, kuinka täällä tapahtuu asioita. Sisään hengitä silloin, kun sä kurotat. Siis pelkästään tämä on jännä juttu. Palaan tähän varmaan myöhemminkin, mutta tämähän on kiva, kun tämä on kumia, niin sä pystyt niinku varaa tähän. Se pysyy. Siinä on, se niinku pitää kiinni siitä. Mutta sitten pelkästään se, että sä avaat näin. Sä teet tätä muutaman kerran molempiin suuntiin. Sitten kun sä lopetat, niin sulla on semmoinen erikoinen nuoruuden väljyys täällä. Mm. Sulla on niin kuin tämä paketti on auki. Joo. Aika vähän tarvitaan kudoksiin sitä ärsykettä, että siellä rupeaa tapahtumaan hyviä juttuja. Kyllä. Ja se on se ehkä osittain mun alan ja varmaan kuntoutusalan synnyttämä virhe ja ajattelu siitä, että se harjoittelu pitäisi olla jotenkin sitä 60 minuuttista rääkkäämistä. Kun se, että sä oot nyt 2 minuuttia tehnyt tätä ympyräliikettä, mulla pitää olla pokkaa, että mä voisin sanoa tai laskuttaa sulta siitä, että me tullaan tekemään jotain tämmöistä liikettä. Mutta se totuus on se, että tässä sä hyödyt monessa tilanteessa enemmän. Eikä meillä pitäisi olla pokkaa niin kuin valmentajina ja sun liikkujana tehdä niin pirun yksinkertaisia asioita, että sä voit tehdä sitä päivittäin useamman kerran päivässä ja sillä lailla sitten lähteä muokkaamaan sitä default-tilaa. Mutta tämä nyt on niin naurettava liike, että moni ihminen ajattelee, että tämä ei ole tarpeeksi raskas tai kova tai vaikea, että tämä kelpaisi heille treeniksi. Ja sitten tietenkin, nythän se tuntee omassa kropassa, että ei se ole mitenkään naurettavaa, kun tänne tulee semmoista väljyyttä. Niin, kyllä. Se, mitä me halutaan palauttaa, niin se, että missä asennossa se seisoo, puhutaan ryhdistä, mutta mä en halua puhua aina nykyään ryhdistä, vaan siinä asennossa, missä sä vietät pirusti aikaa, niin kun se ryhti ei saisi olla, se on vähän huono tavoite, koska se on se lähtötilanne. Mm. Se niin sanottu ryhti, eikä sun aloitusasento määrittelee sen, miten sä tuut tekemään sun seuraavan liikkeen. Jos mä oon tällä, niin mun liike on erilainen kuin siitä, että mä oon optimaalisemmassa asennossa. Mm. Eikä nyt me halutaan resetoida sitä sun lähtötilannetta, jotta se liikkuu sit seuraavaan asentoon paremmin. Just näin. Jos halutaan näyttävämpää, ja tämä on itse asiassa mun lempiliike, teen tämän joka päivä, niin jos otetaan sama puoli, niin menee ohjeet oikein. Oikea käsi on pallossa, niin viedään se oikea jalka. Onko sillä väliä, että mä oon tässä matolla? Ei ole, en usko. Eli oikea käsi? Käsi voi itse asiassa olla tuonne suoraan eteenpäin. Noin. Jep, ja sitten viet oikean jalan niin kauaksi taakse kuin pystyy. Ja jos pitää tulla asennosta pois, niin tuut vaan pois. Joo. Itse asiassa on vähän ylempänä aluksi. Ja tämä stikki voi olla tänne eteenpäin. Ja nyt viet vaan jalan niin kauaksi taakse, kun pystyy. Mä haluan, että sä pysyt täällä isovarpaan päkiällä. Näin. Ja polvi suorana, jos on mahdollista. Mutta jos lantio tilttaa liikaa eteen, niin sitten vähän polvea koukkuu. Ja nyt kun sä nousee itse asiassa vähän vielä ylemmäksi, näin. Niin nyt sä saat vähän erilaisen asennon. Kyllä. Eikä nyt me saatiin jo ylemmässä asennossa vähän erilaisia vaikutuksia. Plus jos mä haluaisin olla varma, että ei olkapäähän tuu kipuja ynnä muita, niin tää on vähän turvallisempi asento. Nyt sä voit sitä palloa hyödyntää, tässä rotaatiota. Just. Niin lähde hakemaan nyt jo rotaatiota pienesti sinne olkaniveleen. Kierrän siis näin päin. Joo. Vai vitsi kun tätä. Ja kun sä kierrät täältä, niin kaikki seuraa. Joo. Se on vaan minimaalisen pientä, jos sitä katsoo 20 metrin päästä, niin ei kukaan huomaa sitä. Aiku ihana. Ja nyt sä voit pikkuhiljaa hengityksen myötä laskeutua alaspäin. Mutta mun takapolvi koukistuu. Ei haittaa. Se on, jos se pysyy suorana, niin se tarkoittaa sitä, että sulla ei ole hirveästi rajoitteita siellä edessä. Koska jos sä lukittet sen ihan, niin helposti lantio tilttaa vähän eteenpäin. Ja se olisi kompensaatio. Just.
just toi, että tuohon pääsee turvallisesti ja tuossa pystyy olemaan. Jos ajattelee, että kuinka moni ottaa arjessa urheilulliset, passiiviset, kaikki, kuinka moni ottaa tämmöisen asennon arjessa ja rupeaa tuottaa liikettä, ei juuri kukaan. Seuraavassa jaksossa. Hei, mulla on sellainen asennevika, joka ei tässä elämässä parane. Mä en tee, jos ei se haasta lihaksista. Me kai täällä jotain siis sellaista raskastakin voi tehdä. Me siis ryhdytään kasaamaan vapautusliikettä. Pääasiallinen työkalu on tämä liikekeppi. Movement stick.